Porno on olemassa, joten siitä pitää puhua. Kiinnostus seksiin ja alastomuuteen on luonnollista. Vaikka porno on aina K18, se on helposti saatava lähde tutustua näihin aiheisiin. Siksi porno on tärkeää ottaa osaksi mediaan ja seksuaalisuuteen liittyvässä kasvatuksessa. Pornosta kannattaa puhua neutraalisti ja rauhassa. Pornon katselu tai katsomatta jättäminen ovat yhtä lailla ok. Porno ei ole seksuaalikasvatusmateriaalia. Mediakasvatuksessa pornoon ja sen vaikutuksiin opetellaan suhtautumaan kriittisesti. On tärkeää painottaa, että porno on viihdettä, eikä sitä ole tarkoitettu seksin harrastamisen oppaaksi. Nuorten kanssa kannattaa keskustella myös pornossa ilmenevistä asenteista sukupuoliin, kehoihin ja seksuaalisuuteen. Miten ottaa porno puheeksi nuorten kanssa? Unohda kasvatustilanteissa pornon katsomiseen liittyvät stereotypiat ja omat arvolatauksesi. Vinkkejä neutraalin tapaan puhua pornosta löydät Mediaseksin lukutaitoa nuorille oppaasta.